Siellä on mehiläinen valkoapilan kimpussa. Mulla on jonkun verran tätä nurmikkoa kotimökin ympärillä. Ja olen tehnyt tämmösen pörriäiskompensaation. Kun tullut termoselliä käytettyä tuolla marjastushommissa. Siellä ei nimittäin tuolla lakkasuolla kyllä oppiruukkaa ilman sitä. Tietysti jos hirvikärpäs hupuun laittaisi päähän, niin se, mutta sillä on melko tukala olla. Niin. Minä olen antanut tuo apilan kasvoa silloin, kun se rupeaa kukkimaan. Niin saapi pörriäiset tähän touhuta. Tämmöisellä aurinkoisella kelillä, niin tässä on varmaan satoja mehiläisiä imeskelemässä mettä. Toinen hyvän puolella on, että robotti saapi levätä ihan rauhassa. Se on nyt ollut toista viikkoa jo telakalla. Ja tuo nurmikko sopi lannoitusta. Eli kunhan tämä tästä rupeaa kuihtumaan, mulla olettiin jo tämän viikon lopulla, niin minä kurraatan se ajo ensin vähän pitempään sänkeen ajoleikkurilla ja sitten normaali mittaan. Palataan niin kuin päiväjärjestykseen, mutta tämmösiä niin kuin simppeleitä luontojuttuja voi niin kuin itse kukaan niitä tehdä, jos tuntuu, että jossain asiassa oma tunto kolokuttaa, niin paikkoo sitä sitten vähän toisessa kohti. En tiedä, onko ihan hölmö homma, mutta tällainen nyt minä olen tässä toiminut.